Se on mun mielestä todella surullista, että viimeisen 15 vuoden aikana Suomessa keskustelu on pysähtynyt. Ja puhutaan koko ajan siitä, että saako maahanmuuttaja tulla Suomeen vai ei. Ja koko ajan puhutaan negatiivista asioista, vaikka meillä on samaan aikaan paljon onnistumisia. Nyt on esimerkiksi menossa totta vaalit ja siellä on maahanmuuttajataustaisia ehdokkaita. Siellä on HUSU keskustasta, siellä on NASIMA, siellä on FADE kokoomuksesta ja vihreistä on toivottaa Jasin Oso. Mutta että kun me tavallaan kiinnitetään huomioita koko ajan siihen, niihin asioihin, mitkä eivät toimi, niin me unohdetaan tämmöisiä ihania tyyppejä ja onnistumisia.